aivan vaurautta vaurin draft in solvarke. Sun on aika cold pack. The cold pack better have a legendar. Don't see a legendar on the old pack. Pointless. Ei pidä, että rii normal packs, kun tää legendar on. Jos on rare putte ja rette, että rare ja täällä. Legendaries rare put. Jo rare lökette, se on. Legendaries. Silver Patch.